Tiedätkö, Kaarin, että meidän yrityksellä on jo 45 vuotta yhteistyötä tänä vuonna? 45 vuotta, se on pitkä aika. Se on, siis kun on hauskaa, niin aika menee nopeasti. Kyllä, se on just näin. Mulla on ollut vähän epäselvää edelleenkin, vaikka on ollut pitkään täällä yhteistyössä 38 vuotta jo Dinoliftin kanssa ja aikoinaan Kurpan konepään kanssa, että kuka sen Dino-nimen keksi? No kuule, se oli niin, että täällä paikkakunnalla Loimaalla oli Pentti Alanissilä niminen herrasmies, joka oli Mauno Kurpan tämmöinen tuttu täältä, ja hän oli keksinyt henkilönostimen siksi, että oli pakko tehdä jotain hommia korkealla. Ja silloinhan oli niin, että kun piti jotain tehdä, niin ei menty hankkimaan konetta, vaan tehtiin kone itse. Ja niinpä hän teki laitteen, joka oli henkilönostin, ja sitten hän totesi, että ei hänellä ole tähän mitään niin kuin mahdollisuutta myydä sitä tai markkinoida, niin hän käveli Kurpan luo ja sanoi, että haluatko ostaa nämä oikeudet tähän tuotteeseen. Ja tämä on Dino. Se nimi on ollut erittäin hyvä. Se Dino-nimi tuli siitä, että oli jo olemassa Bronto Skylift tuolla Tampereella. Se oli perustettu muutama vuosi aikaisemmin. Ja sitten Dino Saurus oli sitten toinen eläin pitkällä kaulalla, niin tästä tuli sitten Dino. Joo, oiva nimi. Ja olikohan tämä oli varmaan jotakin 70-lukua? 72 tai jotain sellaista. Sitten tätä kehitettiin, tätä tuotetta vielä, niin että vuonna 74 sitten sitä oikeasti sitten ruvettiin myymään. Eli siitä me lasketaan miten vanha Dino on. Joo. Eli tosiaan Dino täyttää tänä vuonna 50 vuotta. Aivan. Hmm. Onko tässä taustalla oleva, onko se ensimmäinen Dino vai nykyistä sarjasta? Suurin piirtein. ensimmäinen Dino oli kyllä aika erilainen, mutta aika lailla samoja periaatteita noudatetaan edelleen. Muistelen nähneeni semmoisen kuvan, missä oli rautapyörät. Niin. Ja traktorille vedettiin. Se oli sen verran painava. Joo, kyllä. Muistatko, minkälaisia sarjoja tai minkälaisia määriä tai kellekä niitä myytiin silloin ihan ensimmäisiä? No ihan ensimmäisiä. Meillä on tiedossa se, että ihan ensimmäinen kone meni kirjapainoon. Tillmanin kirjapaino. Eli on täytynyt olla melkoisen korkeat kirjahyllyt. Ei ole sen enempää tietoa siitä. Ja toinen, kone numero 2, meni sitten Alkon tehtaille tuonne Salmisaareen. Ne varmaan oikeaan tarpeeseen. Kyllä, varmasti. Varmasti. Mutta meidän yhteistyö, se alkoi sitten muutama vuosi sen jälkeen. Mitä mä nyt olen sitä asiasta, mäkin tulin 86 vuonna, että en ollut vielä 70-luvulla, mitä minä olen tästä asiasta kuullut, niin itse asiassa Rotatorille oli myyty kone ja otettu trukki vaihdossa joskus, en ihan tarkkaa vuotta tiedä, mutta jos nyt puhutaan 75 tai semmoista. Ja se ei ottanut vielä tuulta alle sen aikaisen johdon myötä, mutta sitten kun tuli omistajaperheen Toni Virkkunen kuvioihin mukana, hän oli opiskelemassa Yhdysvalloissa ja hoksasi siellä sitten näitä paikallisia henkilönostimia, niin kuin JRG-henkilönostimet ja kuukulkijat, ja tuli tänne Suomeen, eli hänellä oli jo kipinä tähän henkilönostoon, niin hän kiinnostui sitten tästä Dino-projektista ja Maunon tunnettuaan, niin ne lähti sitä kehittämään yhdessä, ja näin on kerrottu, että he yhdessä sitten täällä eräänä iltana Loimaalla, Toni oli ollut Maunon luona kylässä, niin ne oli yhdessä sitten miettineet, että minkälainen on se tulevaisuuden todella myyvä ja markkinoille menevä kone, ja muistan, että painoa piti saada alas, ja totta kai hintaakin piti alas ja vielä monta muuta. Muistan, että Mauno sanoi, että siellä oli lukemattomia pieniäkin asioita, mitä ne kävi. Ja sitä kautta tuli sitten ensimmäinen tämmöinen todella
ison sarjan kone. Ymmärtääkseni se oli sitten tämmöinen Dino 80, joka sitten tuli markkinoille, ja myöhemmin tuli Dino 100. Mm. Eli tuota, suuri vaikutus tällä sitten on ollut tällä Toni Virkkusella. Mm. Ja tiedän, että hänellä on ollut hyviä kollegoitaan. Kun mä tulin firmaan, niin oli esimiehenä Aimo Virtanen ja Arto Nopanen. En tiedä ihan tarkkaan heidän roolia tässä tuotekehitysasiassa. Mm. Heillä oli myöhemmin kyllä iso rooli siinä asiassa, mutta tässä tuotekehitysasiassa. Ja tota, niin ollen sitten Rotaturk tuli kuvioon todella sitten niin, että sopimus Mauno Kurpan, eli Kurpan konepaja ja Rotaturin välillä tehtiin sitten, ja allekirjoittiin vuonna 1979 täällä Loimaalla sitten. Siitäkin on olemassa kuvia. Hieno homma. Ja tuota, siitä tämä menee 45-vuotinen yhteistyö sitten juontaakin. Eli me ollaan, meidän yhteistyö on niin kuin aikuistunut nyt sitten. No joo, kyllä. Ollaanko se aikuisia? Kyllä. Kyllähän tässä nyt itsekin niin pitkään ollut, että eräänlaisia dinosauruksia itse kokee myöskin. että 86 vuonna mä oon täällä Maunon luona täällä ollut ja tietysti nuorena miehenä enemmän kuunteluoppilaana. Ja tuota, muistan vaan Maunoa, että tuota, Mauno oli tämmöinen persona, joka oli kaikille ystävällinen ja tosi fiksun oloinen kaveri, etten yhtään ihmettele, että tämä on kaikessa aikaa. Hänhän oli tämmöinen vanhan ajan semmoinen patruuna oikein oli hyvin näkyvä täällä tehtaalla tietysti ja henkilöstö oli kuin perhettä. Silloin kun konekauppa ei käynyt, niin silloin työntekijät rakensi jotain laajennuksia tai korjas niin kuin jotain. Ja ei ollut niin tarkkaa aina, että kaikkiin rakennusprojekteihin oli luvat. Mm. Eli se oli vähän tämmöinen perinne, että rakennusluvat haettiin aina vähän sitten jälkikäteen. Tästä nyt ollaan pyritty vähän muuttamaan tätä perinnettä, mutta nämä muistetaan aina nämä asiat. Ja yksi semmoinen detalji siitä, Mauno oli hyvin tarkka laadusta. Ja se on tietysti, Dinolla laatu on aina ollut erittäin tärkeässä roolissa. Ja se tulee sieltä ihan Mauno Kurpan perintönä. Uskon sen ja se täytyy nyt sanoa heti alusta lähtien, että mikä oli hyvää sen aikaisella Kurpan konepajalla. Mm. Niin, ja se juontaa ihan näihin päivän asti, että tämä suunnitteluosaston työ oli ensiluokkaista. Että se oli alusta lähtien, myös muotoiluun käytettiin paljon huomiota, mitä ennen vanhaan ei välttämättä sekä katsottiin, että se oli vähäpätöinen asia. Mutta se on seurannut niin kuin tähän päivään asti, että Dino on aina ollut ilo myydä ja se on ilo silmälle. Mm. Ja oliko tämä Salo, oliko se siihen aikaan sitten? Asko Salo oli siinä aikaan sitten pääsuunnittelijana. Ja hän oli kyllä taitava siinä, että otti huomioon tämmöisetkin seikat, mitkä on kumminkin loppujen lopuksi myynnille tosi tärkeitä asioita. Kyllä, ilman muuta. Ja Valkonen, Dino Valkonenhan on kanssa tämmöinen, mistä meidät tunnetaan. Ja se tuli jo silloin siihen aikaan. Ja ajatus oli nimenomaan se, että niin kuin Dinon pitää olla hyvän näköinen siellä tiellä, kun sitä näkee ja käytössä työmaalla. Se on, jos ajattelee, miten niin kuin, no, kilpailijoista ei aina puhu, ei pidä puhua, vaan puhutaan meistä, miten me ollaan erottauduttu kilpailijoista, niin me ollaan aina satsattu siihen muotoiluun ja mietitty, miten sitä voisi parantaa ja käyttökokemusta parantaa. Se on ollut meidän semmoinen juttu aina. Ja unohtunut totta kai näitä perusasioita, kun nostimia rakennetaan, tämä turvallisuus. Että siinäkin mielessä täytyy sanoa, että on ollut ilo ollut myyjänä aina näille Dinoille että mä, aina kun mä myyn sen ja toimitan asiakkaalle, niin mä voin luottaa siihen, että asiakas on turvallisessa käsissä. Ja paino on toinen. Niin, turvallisuus ja paino. Kyllä. Paino on edelleen on semmoinen tärkeä asia, että ei saa painaa liikaa. Joo. Jos palataan vielä siihen alkuvaiheeseen, niin kun mä tulin taloon silloin 86 vuonna, niin siinä aikaan Kurpan konepajallahan oli salajakoneita ja marajamasa kaivureita ja Dinot oli yksi osa-alue, koko ajan tulossa isommaksi. Ja muistan sitten myöskin, kun niitä alettiin myydä, niin mulle asiakkaat saattoi soittaa, että onko teillä niitä pronttoja myynnissä, kun tarkoittaa näitä tämmöisiä perässä vedettäviä nostimia. Joo. Mutta niin kuin yksi niin kuin nimettiin vähän sen pronton tuotteen, joka oli Suomessa siihen aikaan se suosituin tuote. Nythän on ehkä jo kääntynyt tässä vuosien varrella onneksi toisinpäin, että niitä ehkä nimetään enemmänkin dinoiksi sitten kuin miksikään muuksi sitten.
Mutta yhtä kaikki, niin siitä se yhteistyö alkoi ja minusta niin aika lailla heti kohta sen jälkeen Toni ja kumppani niin otti myöskin tavoitteeksi sen, että ei olla pelkästään kotimaan markkinoiden varassa, vaan että on myöskin vientiä. Ja ensimmäisiä vientimaat oli varmaan muut Pohjoismaat ja sitten myöhemmin Saksa oli niitä tärkeitä. Ja se on ollut minusta, niin tämä olen katsonut, kun meille tuli sitten myöhemmin näitä 90-luvun alan lamoja ja muita taantumia. Että jos oltaisiin pelkästään oltu kotimaan markkinoiden varassa, niin sitten meillä olisi ollut aika tukalat tilanteet joskus niin kuin 90-luvun alussa, jolloin kauppa meni niin kuin seinään. Että se vienti on ollut meille myöskin aina sitten semmoinen niin kuin tosi hyvä asia. Ja tänä päivänä taitaa vientiin mennä, onko jo 80%? Ylikin 85 niin. Suunnilleen. Joo. Niin. Niin. Kyllä, se on ollut tärkeä osa aina ja näkee, että dinoja on käytetty todella, todella kauan Pohjoismaissa ja Saksassa etenkin, että se on ihan tämmöinen ikään kuin, on edelleen, 80-luvun koneita on käytössä edelleen näissä maissa. Joo. Monenko maahan tänä päivänä myydään? Mitkä on kaukaisimmat maat? No siis me ollaan myyty, Uusi-Kaledonia taitaa olla kaukaisin maa. Seelannista vielä poispäin. Onko teillä siellä maahantuoja? Se on itse asiassa. No, olisiko sillä eläkevirka tai jos mä menisin sinne sitten myymään? Mä oon välillä kanssa sanonut, että mä voin toimittaa kone sinne, jos on tarvittu. Kuulostaisi hyvältä. Sitten meillä on Havaijilla on koneita. No, se voisi olla hyvä vaihtoehto. Se on kans hyvä. Ja sitten tuolla Sahalin saarella siellä on 180 XT muistaakseni. Joo. Ainakin. Joo. Eli niitä on kyllä. Ja siis monenko eri maahan, siis kaikki on varmaan yli 40 eri maahan, mutta tietysti aktiiviset maat on muutama vähemmän. Mutta, mä kuulen, että Amerikka nyt on noussut isoon rooliin dinoitin viennistä. Joo, Amerikka on ollut nousussa ja kyllähän siellä on potentiaalia aivan valtavasti ja sinne on paljon mennyt noita itse kulkevia koneita, mutta myös hinattavia ja etenkin ison pään hinattavia, eli 210 ylöspäin tähän mennessä. Joo. Kyllä on vielä maailmaa valloitettavana täältä Loimaalta käsin. Joo, mutta mitä mä täällä Loimaalla on ollut, niin tässä vielä on kuitenkin tilaa laajentaa, jos on tarvis sitten. Että, joo, peltoa aivan. Ympärillä. Aivan, no siitä puheen ollen sitten, jos ajatellaan, miltä se tulevaisuus näyttää sitten, minkälaisia ne koneet on sitten niin kuin sanotaan, 10 vuoden päästä tai 20 vuoden päästä, vai onko se salaisuus? Se voi olla salaisuus, että haluat kertoa. No siis yleisesti mä ajattelen, että tulevaisuudessa varmasti koneet on älykkäämpiä, mutta sitten toisaalta on myöskin koneita, jotka on huomattavasti yksinkertaisempia käyttää, eli se äly tuo sitä yksinkertaisuutta. Eli siihen suuntaan ollaan kyllä menty koko ajan vuosien aikana. Ja ehkä se, mitä tulevaisuudessa nähdään enemmän, on kaikenlaisia tämmöisiä lisälaitteita, mitkä ehkä helpottaa sitä työtä, mitä tehdään siellä kohteessa, koska voidaan oikeasti, voi olla jotain robotiikkaa, mikä on tiettyä vaihetta automatisoi, joka on vähän etäohjattua tai siis kokonaan etäohjattua tai osittain etäohjattua. Tämän tyyppisiä mä uskon, ehkä nyt ei ihan vuoden päästä, mutta siihen suuntaan varmasti mennään, että pikkuhiljaa ikään kuin henkilönostin ei välttämättä aina nosta sitä henkilöä, koska mehän kuitenkin aina tehdään työsuoritetta, ja jos sitä työsuoritetta voidaan tehdä jotenkin, kyllä, ilman, että se henkilö on siellä korissa. Siitä tulee niin kuin robotin jatke tai joku tämmöinen. No pikkasen, niin. Joo, mutta kyllähän ihmisiä tarvitaan siinä yhtälössä edelleen, eli ne työt on sen verran kuitenkin vaihtelevia, että kaikkia ei missään nimessä voi millään tavalla robotisoida, tai se ei ole järkevää kerta kaikkiaan, mutta semmoisia varmasti tulee lisää. Joo. Ja se on mielenkiintoista olla mukana semmoisella matkalla. Toisaalta niin kentällä on valtavasti koneita käytössä, jotka on tällaisia. Ja se iso kysymys mun mielestä on se, että millä tavalla niitä saadaan käytettyä tehokkaammin. Eli se on,
se on, koska ne on jo valmistettuja laitteita, ne koneet seisoo siellä ja on ikään kuin on nielaissut ne tonnit terästä ja niitä pitäisi käyttää tehokkaammin. Siitäpä puheen ollen tulee mieleen, että miten nämä vihreät arvot näkyy teillä nyt sitten? No siis se vihreät arvot on me ajatellaan hyvin paljon sitä koneen niin kuin käytön tehokkuutta ja jo lähtökohtaisesti niin hinattava nostin, kun se on kevyt ja siinä on tukijalat ja se on kevyt, niin siihen koko tavallaan valmistusketjuun tarvitaan vähemmän materiaalia, vähemmän energiaa, siirtoon tarvitaan vähemmän energiaa ja käytössä kuluu vähemmän energiaa. Eli se on ikään kuin se on koko tässä niin kuin konseptissa mukana se vihreys. Mm. Sitten millä tavalla näiden koneiden elinikää voidaan pidentää, niin siihen meillä on paljon uusia ajatuksia ja meillä ollaan lanseerattu Maidino-palvelu, joka mahdollistaa, että pystytään siihen vaikuttamaan. Se tarkoittaa juuri sitä, että koneetta kun se on valmistettu, kun se on tuotu markkinalle, niin sitä käytetään tehokkaammin ja käytetään pidemmän aikaa. Se pysyy kunnossa pidemmän aikaa ja voidaan myöskin pidentää sitä koneen elinikää. Joo, mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä sieltä sitä, että mä luulen kanssa, että tulevaisuudessa tullaan kiinnittämään enemmän näissä vihreissä arvioista huomiota siihen koko ketjuun sitä koneen rakentamisesta, paljonko siinä kuluu sitten energiaa ja paljonko tulee saastetta. Ja nyt jos ajatellaan, että rakennetaan kevyt kone, jos ajatellaan nyt tuommoinen 20-metrinen kone perässä vedettävä, se painaa joku 2,5 tonnia ja saman kokoinen itse kulkeva kone, niin se painaa 13 tonnia. Joo. Jos ajatellaan sitä, että on itsestään selvää, kumpiko niistä on niin kuin ympäristöystävällisempi. Mm. Sen jälkeen tämmöinen 13 tonnia painava kone, sinne täytyy tulla isot moottorit, ajomoottorit ja perusmoottorit ja kaikki muut, että se liikkuu siellä sitten työmaalla. Ja se tarvitaan energiaa sen liikuttelemiseen paljon enemmän siellä työmaan sisällä. Mutta myöskin, jos toinen tarvitsee lavetin kuljettamiseen paikasta A paikkaa B ja toinen voi mennä vaikka sen perässä, auton perässä ja myöhemmin sitten se, mikä se käyttöikä tulee olemaan, ja sitten vielä vihdoin viime, kun se joskus aikoina romutetaan, niin musta se jo sinänsä on ympäristö, kun valikoi perässä vedettävän koneen, tai tämmöisen vaikka RXT-enkin verrattuna siihen. Mm. On ihan täsmälleen sama, ja niihin varmaan tullaan enemmän kiinnittää tulevassa huomiota sitten tämän tyyppisiin asioihin. Joo, kyllä. Mä muistan, kun mä tulin itse nostin alalle, niin vuosi oli 97, ja mä olin Pariisissa, mä olin ollut opiskelijavaihdossa ja mä olin silloin kesätöissä. Mä olin myymässä suomalaista paperia Ranskassa. Vientitöissä. Joo, Stora Enson myyntikonttorissa. Ja sitten puhelin soi ja se oli Lasse, mun isä, joka soitti ja kertoi, että hän oli ostanut Dinoliftin tai ostanut Kurman konepajan. Ja mun ensimmäinen kommentti, ja mä muistan sen vielä elävästi, oli, että ai ne pienet nostimet vai? Mm. Ja se oli semmoinen kommentti, koska mä olin aikaisemmin ollut kesätöissä Bronto Skyliftillä. Ne oli isoja. Ne oli ne isot. ja silloin jotenkin se mielimaailma oli semmoinen, että iso on parempi kuin pieni. Mutta se, mikä on mun, kun mä oon tullut sitten alalle, ja ymmärtänyt, niin pieni on oikeastaan parempi, koska se on just näistä syistä, mitä aiemmin puhuttiin, eli se, että vie vähemmän enemmän, on vihreämpi valinta. Joo. Mä muistan sen ajan, kun Lasse osti helmikuussa 1997 yrityksen Maunolta, ja Lasse tuli tänne, ja tännehän tuli sitten, mä ymmärrän kyllä varmaan esimerkiksi henkilökunnan sen aikaisen huolen, että miten tässä mahtaa käydä, siirretäänkö tuotanto jonnekin muualle, mutta siinähän tuli hirveä boosti. Melkein kaikki muuttui. Täällä tuli uusia robotteja ja tuotantolinjoja ja se lähti menemään heti reilusti ylöspäin. Mutta sitten Lasse hän sit sairastui ja sä tulit sitä alun perin jelppaamaan tänne ja sitten vihdoin viimein otit kokonaisesti komennonkin sitten. Miltä se silloin tuntui, kun sit sä sait vastuulle, paljonko teitä työntekijät olikaan varmaan lähemmäs 200,
ihmistä ja kaikki nämä tämmöiset. Mm. Ja kumminkin, kovin kauan ollut täällä ennen kuin joudut vastaamaan siinä. Niin... Joo, mä tulin 2009 sitten ihan koko päivä töihin ja silloinhan oli finanssikriisi, eli oli vaikeat ajat. Jälleen kerran, tämähän on mennyt tämän, niin kuin ylös ja alas vuosien varrella ja silloin mä ajattelin, että no nyt mä voisin auttaa jossain ehkä myynnissä ja mä olinkin täällä ja olin myyntihommissa aluemyyntipäällikkönä ja Ranska oli silloin ja Englanti oli mun markkina-alueet muun muassa ja Lasse oli jo siinä kohtaa sairastunut ja mut silloin ajateltiin vielä, että hän kyllä paranee ja pystyy jatkamaan. Ja mä muistan kesällä 2010, niin me juteltiin meidän kesäpaikassa, että miten kauan sä ajattelet, että sä jaksat vielä olla toimarina, koska mä ajattelin, että miten kauan aikaa mulla on oppia. Niin, ja sitten hän sanoi, että no, että kyllähän nyt vielä 5 vuotta. Varmasti on, mutta siitä vaan muutama kuukausi sen jälkeen niin, tai puoli vuotta, niin hän sitten menehtyi ja eli tosi nopeasti sitten loppuvaiheessa meni. Ja kyllä se vaan niin on, että ei sitä yhtäkkiä ikään kuin, niin kuin herätä yksi kaunis päivä ja ollaan valmiita johonkin, vaan täytyy vaan niin kuin tehdä parhaansa. Ja sitä voi miettiä, että milloin mä olen ikään kuin... Enhän mä koskaan ole valmis. Jos odottaa sitä, että on valmis tai on niin kuin nyt mä osaan riittävän paljon, niin ei se hetki koskaan tule, koska ihminen hän oppii koko ajan. Ja se oli ehkä se suurin oivallus, että ei mun tarvitse tietää kaikkea. Mä teen parhaani ja mä kysyn, jos mä en tiedä, ja sitten mä juttelen ihmisten kanssa paljon täällä ja sitten mä yritän muodostaa hyvän käsityksen ja ehkä se oli se oivallus, joka auttoi, että mä voin olla ihan oma itseni tässä ja mun ei tarvitse olla kuten Lasse, koska mä, vaikka mulla on hänen, osittain hänen geenit, niin en ole Lasse, vaan olen eri henkilö ja teen asiat omalla tavalla, niin se meni ihan hyvin. No kaikki me tiedetään, että se on mennyt erinomaisesti. Ja... Niin, se on ollut kyllä äärimmäisen mielenkiintoinen matka. Ja se, mikä tässä on auttanut, on tietysti kumppanit, kuten sinä, Rotaattor, kulkenut rinnalla koko ajan, niin sehän on ollut valtavan hieno ja tärkeä. Ja silloin alkuvaiheessa niin kutsuit kylään ja kerroit nostin alasta kaiken, mitä sä tiedät, kerroit... mulle, tai siis kaikenlaisia asioita historiasta ja menneistä ja vähän niin kuin markkinoista ja näin. Ja se kyllä auttoi tosi paljon, koska kuulla. Saa semmoisen niin kuin, tavallaan semmoisen hyvän perehdytyspaketin siinä. Itse kun on niin pitkään ollut Dinolihtin kanssa tekemisessä, on vähän niin kuin oma peipi myöskin siellä sydämessä, että ilman muuta halusi katsoa ja sehän on kaikkien meidän suomalaisten etu, että näin. Joo. Ja sitten nyt jälkeenpäin voi ajatella, että on yksi semmoinen virka maailmassa, johon kaikki täältä meidän alalta pyrkii, ja se on tämä IPAFin presidenttiys sitten, eli tämä kansainvälinen henkilöstöjärjestön presidenttiys, ja sä oot ollut nyt siellä sitten ensimmäisenä naisena päässyt IPAFin presidentiksi, ja oot siinä roolissa tällä hetkellä, että tietysti mulle tulee mieleen, että kun sä olet noin nuorena jo sitten päässyt sinne, niin tuntuuko sitä, että mitä se maailmanmestaruuden jälkeen enää voi olla tavoitettavissa, vaan mitä sä ajattelet? No ei. Joo, se on tosiaan mielenkiintoista. IPAF täytti vuonna 2023 40 vuotta ja mä olen ensimmäinen naispresidentti siinä ajassa, mutta hyvä, että siinäkin on nytten avattu se tili, että siis kuten sanottu, mun mielestä mä oon edelleen uusi nostin alalla, että joka päivä mä opin uusia asioita ja sehän on se, mikä on jännää, että eniten hän oppii muista ihmisistä, joita tapaa ja uusista tilanteista ja me eletään tällä hetkellä aika haasteellisia aikoja, niin taas kerran niin pystytään jo oppimaan jotain uutta
siitä, että miten me ollaan toimittu, miten me ollaan katsottu maailmaa, miten me ollaan ennustettu, mitä pitäisi tehdä. Ja mä olen sitä mieltä, että ei kannata, kannattaa olla rohkea ja kannattaa vaan kiinnittää huomiota siihen, että tekee oikeita asioita, tekee niin kun keskittyy siihen omaan strategiaan ja omiin vahvuuksiin ja siihen, niin kyllä sitten ihan hyvää tulee. Että, ja kannattaa sitten varmistaa, että on hyvät kumppanit ympärillä. Aivan, se on ensiarvoisen tärkeää. Joo. Kyllä, puolia toisiin ja myöskin sitten, että semmoinen työpaikkaviihtyvyys, niin työntekijöillä kun myöskin näillä yrityksen välillä on sitten, jos on hyvä henki ja luottamus ja kaikki, niin kaikki viihtyy myöskin paremmin ja jaksaa sitä tehdä sitten ilman muuta vuosikymmeniäkin sitten eteenpäin. Että on semmoinen miellyttävä yhteistyö. Mm. Joo. Niin, kuule se Kaarin, tiedätkö, että meillä on sitten tähän loppuun, että meillä on 120-vuotispäivät, yhteispäivät tiedossa. No niin. Rotaattori 70-vuotispäivä ja Dinolehti 50-vuotispäivät. No mutta tänä vuonna. Se on yhtä juhlaa. Sitä me juhlistetaan, eikö niin? Joo. Yes. Thank you very much. Kiitoksia Kaarin.